Tämän pelin nimi on Osu ja Uppos. Ja Jallis, koska sä oot uuden polven tubettaja, niin sua vastaan asettuu vanhan polven tubettaja, Herba. Kapteeni Herba näissä yhteyksissä. Ja hänellä on perämiehenä Lakko. Joo. Ja sä saat kapteeni Jallis, sä oot perämieheksi Jarpin. Oon pahoillani siitä. Otan osaa. Ei sun kannattaa ottaa osaa, kun sä saat syödä nämä kaikki. Joo. Tässä on joukko klassisia tuperangaistuksia. Siellä on kanelilusikkaa, chiliä, brainplastereita ja sitten on Possen erikoinen. Nyt te sijoitatte ne ikään kuin laivat. Sille, siihen ruudukkoon. Jallis, se chili vie 2 ruutua. Sun pitää laittaa sille, että se on 2 ruutua. Sijoitatte ne siihen jokaisen ja sitten rupeatte luettelemaan koordinaatteja. Jos osuu kohdalle, niin ruudussa oleva tuo lasti syödään parempiin suihin. Hyvä. No tähän on peitetty. Siirtäkää nyt vesilaseen vähän pois, että näkyy. Siirtäkää nyt vesilaseen vähän sivuun, että näkee. Hyvä. Siitä rohkaisu ryyppy. Ja Jallis, koska sä oot vielä nuori tubettajana, niin mulla oli tasottava vuoro. Joo, niin sä pääsit vittuilleen takaisin. Niin sä saat aloittaa. Ei olisi kannattanut sanoa sitä laivajuttua. Olisi kannattanut Sä saat aloittaa. Mä sanon B3. B3 on osuma. Nyt sä saat jatkaa, kun se osu. Eli se on 2. D1. Sinne laita sitä, se on 2. Se on toi. Nyt kannattaa kun olla perämiestä. Mitä? Sun pitää upottaa sitä. Tää, se on 2. No B2 sitten. Ohi. Nyt on Herman vuoro. Se olisi kannattanut ottaa se D1. Herma, sun vuoro. A2. Osu. Noni. Okei. Ja sitten Herma jatkaa. A1. Ohi. Jalliksen vuoro. Nyt sun kannattaa, Jarppi, neuvoa Jallista, että sillä on jo yksi osuma, että se kannattaa niin, kuitenkin. Nyt se on näistä. Joo, nyt otetaan sitten se B4. Ohi. Hyvä, Jarppi. Eli Herma, sun vuoro. Nyt mä en kuuntele Jarppia enää. A3. Ohi. Jallis, miten sä osut ohi, kun on ainoat kooki? Jallis, se on sun vuoro. Älä kuuntele mua. A3. A3 ohi. Herra, sun vuoro. B2. Osu. Ja uppos. Ja uppos. Eli nyt pitää nappis. Eikö sulla ole kapteeni, mikä menee sen? Ei, kun se maa kapteeni päättää, mitä... Hyvä. Ja sitten jatka vaan. Jalli, sä saat jatkaa. Sano seuraava. C1. C1 ohi. Ja sitten, Herma, sun vuoro. C3. Ohi. Ei kun osu. Noni. Osu. Sitten saat Herma jatkaa. Me otetaan B3. Ohi. Jalli, sun vuoro. Siellä on vielä herkkuja tarjolla. Joo, just joo. B1. Osu. Ja uppos. Noni. Siellä on pari brain blasteria, anna mennä. Brain Blaster on sellainen suht koht kitkerä karkki. Ja Jalli, sä saat jatkaa. Ja, A1. Ja. A1. Nyt sä Herma puhuu. A1. Ohi. Ja sitten se on Herma, sun vuoro. Kiva. D3. D3. Ohi. Mitä? Ei, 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 ei,